Silloin kun mä siis muutin tänne, niin enhän mä osannut kieltä ollenkaan. Mä en ymmärtänyt mitään, enkä osannut sanoa mitään. Ja sitten kun leikittiin näiden muiden lasten kanssa, niin se oli sellaista sormella osoittamista ja sellaista vammailua. Muistan sen omakotitalon, johon me muutettiin. Sitten muistan se, että oli luontoa ihan joka puolella. Ja sitten oli kesä. Kaikki pikkulapset myös siellä, niin oli ihan ihmeessä, että kuka tollainen tyyppi on. Koulussa se oli sellaista lähestulkoon ei mitään, että mä vaan hymyilin koko ajan vaan silleen nätisti, että ai jaa, ihanaa. Ja mulla kesti varmaan joku vuosi ennen kuin mä edes uskalsin avata suun ja sanoa mitään suomeksi. Mä rakastan sitä isoa tilaa, mikä Pietarissa on. Se on niin monipuolista ja erilaista ja aina kun mä tapaan venäläisiä täällä, niin sen huomaa heti, että ne on ihan erilaisesta maailmasta. Se on jotenkin se mentaliteetti niin vahvana niissä ihmisissä. Ja sitten kun on itsekin tavallaan sieltä, niin sitten se jotenkin kokee omakseen. Välillä on pidettävä tekstaustaukoja. Ja vesitaukoja. On. Siis tää mentaliteetti-juttu ei todellakaan mene silleen, että jos näkee venäläisen keskellä katua ja näin venäläisenä saman tien tarttuu siihen tyyppi, me ollaan samaa, niin sehän ei mene ihan noin, että siinä vaaditaan sitä, että tutustuu ihmisiin ja niin hengailee niiden kanssa jonkun aikaa, mutta ei todellakaan kaikki edes niin ole sellaista ihan täsmälleen samalla tavalla kuin mitä mä viihdyn jonkun ihmisen kanssa, joka on suomalainen. En mä niin sanoisi, että jompikumpi on parempi tai mitään, mutta se vaan tuntuu erilaiselta. En nyt tiedä, pystynkö mä sanomaan, että mun etnisestä taustasta olisi ollut haittaa, mutta kun oli kuitenkin kyläkoulussa, missä on suhteellisen, no sanotaan vaikka ahdasmielisempää, niin vaikka aluksi kaverattiin niiden ihmisten kanssa, mutta kyllä sen huomasi heti, että mitä niin kun lapset kehittyy tietyllä tavalla tiettyyn suuntaan, niin sitten jossain vaiheessa just tuli tää erilaisuuden kokeminen aika vahvaksi, koska oli totta kai niitä, jotka hyväksyi mut täysin, eikä niillä ollut mitään väliä, mutta sitten taas oli niitä, joille oli tosi hyvä vitsin niin kohta, että haha, oot venäläinen. No, mun mielestä se on silleen, sori ei voi mitään, mutta joillekin se on sellainen hauskempaa, ei voi keksiäkään aihe, niin silloin ehkä tuntui hassulta, että se voi olla jonkunlainen vitsi. Anna mennä vaan täysin. Joo, anna mennä vaan täysin. Mä oon jollain tapaa ylpeä mun taustasta sillä lailla, että mä oon täysin sujut sen kanssa, niin mä en koe sitä ongelmaksi tai uhkaksi tai mitään, niin sitten se ei myöskään muodostu mulle ongelmaksi, jos se haittaa jotakuta toista. Oli mukava olla, mitä te No eniten mä kaipaan Venäjästä on oikeasti se safka. Joo, tämähän on kauskeittiön hetki. En mä tiedä, se onko joku mentaliteettijuttu, että syö sitä samaa. Tällainen yleistään voisi sanoa, että Venäjä on hyvin vanhoillinen maa. Siinä mielessä just, että kaikki tällaiset innovaatiot, just joku ekologinen elämäntapa ja erilainen seksuaalinen suuntautuminen ja tollaset, niin useimmiten siihen on tosi vaikea suhtautua just vanhempien ihmisten. Mutta se on sen verran iso maa, että siellähän on hyvin monipuolisesti kaikenlaista. Onneksi mä löysin ystäviä sieltä, jotka on hyvin samalla aallonpituudella mun kanssa, mutta ehkä suurimmaksi osaksi on hyvin vanhoillinen. Mä veikkaan, että jos mä seurustelisin samaa sukupuolta olevan ihmisen kanssa siellä nyt, niin mun ystävällisellä olisi täysin ok. Mutta
mutta mä saisin hirveät määrät paheksuntaa ja tuskin saisin vapaasti vaan olla. Mä joskus mietin ennen, tai siis vielä kun mä olin lukiossa, että mä voisin muuttaa takas Venäjälle, mutta mä en tiedä osaisinko mä enää elää siellä, koska mä kuitenkin käyn siellä aina välillä. Ja no, mä viihdyn siellä toki jonkun aikaa, mutta useimmiten mun tekee mieli palata takaisin. Joskus 10 vuoden päästä mä väittäisin, että joku ilmastonmuutos tappanut meidät kaikki. Mutta siitä huolimatta mä haluaisin silloin päästä matkustamaan mahdollisimman paljon, koska en osaa hirveästi jumittua yhteen paikkaan. Ja no, olisi ihan hyvä saada silloin virallisen duunin, jossa jaksaa olla ja tehdä. Nykyään on ehkä enemmän vaihtoehtona seikkailla ympäri maailmaa, kun palata aina samaan paikkaan.